Mähän olin siis hallituksen puheenjohtajana siinä, että pelkästään tämmöisessä luottamustehtävässä, mutta kyllä meillä oli hyvin tiivistä se yhteistoiminta. Sehän silloin, kun 1993 vuonna aloitin siinä tehtävässä, niin se oli Seinänaapurien matkailu, joka oli osakeyhtiö, jonka osakkaina oli nämä silloiset Seinänaapurikunnat, joita oli 6 kuntaa. Toimisto oli tuossa Torikeskuksessa siihen aikaan ja kohtuullisen vaatimaton. Siellä oli toimitusjohtaja ja 1 sihteeri. Pikkuhiljaa alettiin laajentaa reviiriä. Eteläpohjalaiskuntia alkoi liittyä siihen. 1999 taisi olla, kun Seinänaapurien matkailu muutti nimensä Etelä-Pohjanmaan matkailuksi. Taisi olla heti seuraavana vuonna 2000, kun toimisto siirrettiin matkakeskukseen. Toiminta jatkui ja vähitellen se laajeni niin, että lisää henkilöstöäkin rekrytoitiin palvelukseen. Ja se lähti tosi pienesti. Meitä ei ollut siellä paljon, aivan vaan muutama. Ja sitten se vaan niin vuosi vuodelta se kasvoi ja kasvoi. Ja tosiaan Pekka oli se ensimmäinen, muistaakseni, joka sen aloitti. Sitten on ollut Saikkosen Kari, oli pitkän aikaa ja nyt sinne tuli Ulla. Sanotaan, että varovasti lähti matkaan ja olen käynyt varmasti kaikissa heidän toimistoissa, jotka on ollut. Ne on tavallaan suurentunut myöskin heidän työtilat sitten sitä mukaan, mitä on meidän yrityksiä sinne ilmoittautunut lisää. Että totta kai pitää olla tilat sitten sitä mukaan, mutta olen käynyt sellaisessa pienessäkin kopperossa ja sieltä vaan hoidettiin kaikki jutut. No sanotaan näin, että varmaan silloin alkuaikoina itsellekin oli matkailu kuitenkin uusi toimiala. Silloin tietenkin mielellään tukeutui kaikkiin jo toimiviin matkailuelimiin, mitä tälläkin alueella oli. Luonnollinen yhteistyökumppani oli Etelä-Pohjanmaan matkailu ja lähdettiin tekemään tämmöisiä erilaisia yhteismarkkinointikampanjoita ja siinä ihmiset tuli tutuksi, tiesi mistä voi kysyä neuvoa tai jotakin tietoa, mitä itse ei nyt niin kauhean helposti olisi saanut ainakaan siihen aikaan, kun ei vielä mitään Googleja ja muita ollut. Jyväskylässä messuilla, niin siellä sitten huomattiin tämä, että se nimi oli aikalainen hirviö niin kuin siellä päin. Eli meiltä luultiin, että me ollaan esittelijät, että me ollaan sieltä Venäjän puolelta, että aina niitä Seinänaapurien matkalta, mennään äkkiä tästä ohitte. Tämä on niin se, mikä mulla on kaikista hauskimpana tavallaan. Ja sitten tosi monella muulla messumatkalla on ollut hyvä porukka mukana. No sen ainakin se on tietenkin hieno vuosi oli, kun tämä komiat punaiset tuvat ja voitettiin tämä paras messuosastopalkinto tuolla Helsingin matkailumessuilla, niin se on jäänyt tietenkin mukavana episodina mieleen ja totta kai aina kun liikuttiin, niin siellä matkalla sattui myöskin ja tapahtui kaikkia mukavia pieniä juttuja, milloin oli unohtunut joku esitelaatikko jonnekin nurkkaan tai muuta, mutta musta tuntuu, että tämä matkailuväki ei ole sellaista, jolla menisi sormi aivan helposti suuhun, että kyllä ne yleensä aina järjestyy ne hommat. Kyllä mä koen, että ei se ainakaan lopu täältä, että tänään on tullut tosi paljon kaikennäköisiä yrityksiä, että sitä mä silloin alkuaikoina ensiksi pelkäsin, että joskus sitä kasvaa liian suuri. Että sitten me tavallaan meidän vanhat yritykset jäädään vähän tuonne unholahan, mutta ei ole kyllä ainakaan sitä pelkoa. Että se on mun mielestä on itsestä kiinni, että miten sä oot itse sinne päin, että jätetäänkö meidät unohduksiin vai ei. Mä näen aika positiivisena Etelä-Pohjanmaan matkailun kehittymisen. Täällä on rakennettu uusia huippukohteita ja sitten se, että tämä on kuitenkin ollut semmoinen vähän perässäkulkija aiemmin, mutta uskon, että kaikki nämä tällaiset elokuvat, joita on tehty alueelta, niin nostaa kyllä sitä profiilia ja myöskin luo sitä tunnettuutta ja kiinnostusta tälle alueelle. Tavallaan niitä messuja ajoja on kyllä ikävä. Ja sitten semmoista sitä fiilistä, mikä siellä oli. Että se vaan mennään täältä Pohjanmaalta vähän näyttämään tuonne muualle
päin, mitä siinä on. Mutta yleensä sitten siellä illalla sen messupäivän jälkeen on ollut ne kaikkein hassuimmat ja tavallaan niistä on voinut myöskin kehkeytyä ihan oikeasti joku todellinen juttu, siis silleen, että on kehitelty joku uusi asia, että on istuttu sitten ruokapöydässä, siinä ruvet yhtäkkiä keksimään, että hei, että tämä voisi ollakin hyvä. Että kyllä siitä on tullut myöskin ideoita kaikkia, että ei kaikkia hulluimpia juttuja ei voi kertoakaan. Pitää oman salaisuuden. No mun mielestä tämä matkailu on semmoinen toimiala, josta aika moni joskus sanoo, että kun sä sille tielle lähdet, niin sieltä ei ole paluuta. Ja mä silloin varmasti mietin, kun mä tuolta Lilpakan letkuliitin puristin myynnistä lähdin tälle matkailualalle, että näinköhän on. Ja kyllä mun on nyt myönnettävä, että kyllä mä ilmeisesti eläkepäiville tältä matkailusta lähden. Ja tämän tekee mielenkiintoiseksi tietenkin se, että tässä ollaan aina tekemisissä asiakkaan kanssa, joka tuo ne omat haasteensa ja joka päivä on vähän erilainen. Ja sitten myöskin se, että tämä väki on aika semmoista ulospäin suuntautunutta ja ilosta, eli ei täällä vaikka joskus on vähän huonomminkin asiat niin kauheasti synkistellä, vaan nähdään aika positiivisena koko ajan se. Ja on semmoinen drive siinä tekemisessä, että se on ollut mulle itselle ainakin henkilökohtaisesti mieluista. Tällä hetkellä Etelä-Pohjanmaan Matkailu Oyn tärkeimpiä toimintoja ovat matkailuneuvonta ja asiakaspalvelu, matkailumarkkinoinnin suunnittelu ja toteutus, tiedonvälitys ja matkailupalvelujen myynti. Ja myynnissä kokouspalvelut, ryhmämyynti, majoitusvälitys ja lipunmyynti. Erityistä haastetta meille tällä hetkellä tuo kuluttajakäyttäytymisen muutos ja sähköisten jakelukanavien käytön lisääntyminen, muun muassa sosiaalinen media. Ja maakuntamme kansainvälistäminen. Ja tällä hetkellä työstetään juuri matkailumarkkinointisivustoa venäjän kielelle. Ja tähän kaikkeen tarvitaan yhteistyötä.